että miten olemme sieltä vuodesta 1979 tulleet aina vuoteen 2025 asti. Että tänä päivänä meillä on vientiä yli 30 eri maahan, mukaan lukien Japani. Tavoite on, että kun japanilaiset ihmiset ajattelevat saunatuotetta, niin heille tulee ensimmäiseksi mieleen saunia silloin. 皆さんこんにちは。サウニアの日本総代理店やってる株式会社ブローニです。今日はフィンランドからサウニアの社長が来ていただきましたので、今日は彼にいろんなことをお話を聞いていきたいと思います。Can you explain me why you started this business and about your history about? Okei. Vuonna 1979 mun isäni Risto Korpela päätti ryhtyä yrittäjäksi ja alkoi yksistään myymään erilaisia puuseppien valmistamia tuotteita. Ja sitten sitä hän jatkoi muutaman vuoden täysin yksin ja erittäin pientä kauppaa teki hän silloin. Ja mentiin 5 vuotta eteenpäin, niin vuonna 1984 business oli kasvanut sen verran, että hän halusi perustaa osakeyhtiön ja silloin syntyi Nikkarien Oy. Nimi Nikkarien Oy tulee siitä, että sana nikkari on suomeksi puuseppä, eli isä myi kaikkea mahdollista puusta valmistettua tavaraa. Sitten mentiin siitä eteenpäin noin 5-6 vuotta. Suomessa tuli suuri taloudellinen lamatilanne, eli business oli aika huonoa silloin, niin silloin sitten isän piti tehdä se valinta, että miten hän jatkaa bisnestä, ja silloin hän päätti erikoistua saunatuotteisiin. Tämä tapahtui muistaakseni, voin tarkistaa täältä, 90-luvun alussa. Ja aluksi meillä ei ollut ollenkaan tuotemerkkiä, että ihan vaan myytiin tuotteita ilman brändiä. Ja vuonna 1999 sitten Saunia tuotemerkki syntyi ja se rekisteröitiin. Itse olen ollut toimitusjohtajana firmassa vuodesta 1996 alkaen, eli vuoden päästä tulee 30 vuotta. Yritys on siitä sitten kehittynyt tämmöiseksi sauna-alan. Me kunnioitetaan suomalaisia perinteitä sillä tavalla, että me suunnitellaan nämä tuotteet itse ja valmistetaan ne semmoisista materiaaleista, mitä Suomessa on aina käytetty. Tuotteita on myynnissä tällä hetkellä noin 300 erilaista. Ne vähän vaihtelee, että tulee uusia ja vanhoja poistuu, mutta tässä on suurin piirtein se kokonaisuus. Että miten olemme sieltä vuodesta 1979 tulleet aina vuoteen 2025 asti. Olemme alkaneet tekemään vientikauppaa 90-luvulla. Kanada oli meidän ensimmäinen vientimaa, oikeastaan semmoinen, millä oli merkitys. 2000-luvun alussa vienti kasvoi tosi paljon, silloin myytiin todella paljon Venäjälle ja Ruotsiin, Saksaan ja monen muuhun maahan. Ja siitä ollaan tultu siihen tilanteeseen, että tänä päivänä meillä on vientiä yli 30 eri maahan, mukaan lukien Japani, niin kuin missä nyt olemme vierailulla japanilaisen yhteistyökumppanin luona. Ja tästä meillä on vain hyviä kokemuksia ja tästä meidän yhteinen matka toivottavasti kauan vielä jatkuu. Kiitos. Actually, I started to have a business with you before, yeah. But why you choose to our company to sell your products to Japan? Kenin kanssa tutustuimme yhteisen tuttavan kautta. Herra Thomas Hamberg oli ollut Kenin kanssa yhteistyössä aikaisemmin ja sitten Thomas otti minuun yhteyttä ja kertoi, että tämmöinen japanilainen herrasmies, jolla on ihan hyvä bisnes täällä Japanissa, niin olisi kiinnostunut saunia-tuotteiden edustamisesta Japanissa yksinoikeudella. Ja näin me aloitimme keskustelut ja lyhyiden keskusteluiden jälkeen päästiin sopimukseen. 私がサウニアをやりたいと思ったのは、フィンランドではもちろん3つぐらいサウナブラがあるんですけど、その中でも一番バケツの種類だとか、温度計の種類ですとか、帽子とかアパレルとか、トータルで揃ってるっていうところがすごく魅力的で、またデザインとかもアウトドアに使えるようなデザインだったので、ビジネスしたいと思いました。I am the Japanese general agent, so now what do you want me to do for sauna brand in Japan, in Japanese market? Meidän tavoitteemme täällä Japanissa on Kenin ja tämän yrityksen avustuksella tehdä Sauniasta suurin ja kaunein ja kuuluisin saunatarvikemerkki koko Japanissa. Tavoite on, että kun japanilaiset ihmiset ajattelevat saunatuotetta, niin heille tulee ensimmäiseksi mieleen
saunia silloin, kun on kyse tämmöisistä pienistä tuotteista. Tämä on meidän tavoitteemme. Tietenkin myös sen tavoitteen saada paljon lisää bisnestä. Thank you very much coming to Japan, and also we are so happy to hear about Sakuja brand, about your histories. So we promise you to expand Sakuja business in the Japanese market. Thank you for coming to Japan.